No niin, tervepä taas, sano valeinsinööri, kun videon teki. Tämmöinen pieni video tästä Caprion katosta voitaisiin tehdä tähän kohtaan. Näette, että tässä tuo jollakin lailla tuo katto toimii, ei nyt ihan sillä tavalla mitä uutena, mutta toimii kuitenkin. Se pitää sulloa aina tuonne ennen tuon luukun sulkeutumista tuonne sisälle, koska muuten se ei oikein kunnolla sinne laskostu. Mä jätin tämän katon tämmöiseen puolijännittävään asentoon ihan sen takia, että mä haluaisin jutella vähän noista tension strapeista, mitä täällä katossa on. Ja niiden tarkoitus on vetää tätä katon yläosaa, tai no nyt se on ylhäällä, mutta siis etuosaa tänne alaspäin. Eli se luo sinne semmoisen jännityksen, että sitten kun toi mekanismi alkaa vetämään tätä kattoa, niin se kiskoo tämän ylös ja vetää sen mukanansa sitten tuonne luukkuun. Ja se on semmoinen aika tyypillinen ongelma näissä vanhoissa E36 Cabrioissa, että ne on ajan myötä löystynyt, voi jopa katketakin ne remmit sieltä, niin silloin ongelmaksi tulee se, että tämä ei oikein jaksa kunnolla lähteä tästä vetämään ja sitä joutuu kädellä auttamaan aika paljon. Jos se on tosi huonossa kunnossa ne remmit siellä, niin voi jopa käydä niin, että jos tätä ei yhtään avita, kun tämä lähtee kiskomaan, niin tuolta saattaa hajota tuolta mekanismista jotain siinä kohtaa. Niin. Tähän on itse asiassa tosi halpa ja helppo korjaus olemassa. Se vaikea ja kalliimpi on se, että hommaa semmoiset tension strapit jostakin tuolta netistä ja asentelee ne sitten tänne sisälle, mutta se ei olekaan ihan helppo homma, koska ne originaalitkaan ei ole niin kuin varsinaisesti tarkoitettu vaihdettavaksi sitten niin kuin sen katon kasaamisen jälkeen siellä tehtaalla. Eli täältä näkyy tuonne katon sisälle. Tässä on siis tämä ulkopinta ja sitten täällä on tämä sisäkatto-osuus täällä alla ja siellä välissä on sitten tämä metallinen tämä mekanismi, joka on aika ovela monellakin lailla. Mutta sitten tässä on tämä alkuperäinen remmi, mikä siellä kulkee. Ja niin kuin näkyy, niin siellä on jotain muutakin, mikä ei ole alkuperäistä. Eli tämä köysiviritys tässä näin. Ja sen olen mä sinne lisännyt. Se on köytettynä tämmöiseen kepakkoon. Ja originaali remmi, niin se on kiinni myöskin tässä samassa kohtaa, mutta se myös jatkuu sitten tuonne pikkasen pidemmälle vielä tänne ihan tuonne keulille. Mutta tämä on nyt se, mikä meitä kiinnostaa, tämä mekanismi, jota heiluttelen tässä. Eli tämä pitää saada kiskoutumaan tuonne sitten taaksepäin sujuvasti. Ja silloin kun tosiaan nämä on aikansa eläneet, niin homma ei onnistu, niin tämä on tällaista joustavaa köyttä, vähän kuminauhamaista, löytyy venetarvikeosastolta, jos tällaista lähtee etsimään. Niissä hommissa tällaista ilmeisesti käytetään. Itsellä ei ole mitään kokemusta tai näkemystä siitä venepuolesta, mutta niin kuin näette, niin se joustaa aika paljon. Se on aika rumasti tuohon köytetty, mutta siinä on semmoinen ihan kyllä järki, että tuo on liukasta ja venyvää, niin siinä pitää olla aika väkevät systeemit, että se pysyy paikallaan. Ja mäkin olen tätä asentamisen jälkeen pariin kertaan tainnut joutua kiristämään, mutta nyt se on sitten asettunut siihen niin, että se on sopivalla kireydellä. Se jatkuu täällä sitten täällä sisällä. Jos kurkataan täältä vähän tuonne sisälle, niin tuolta näette se kiepsahtaa tuolta tuon ympäri ja jatkaa matkaansa sitten tuonne väliin. Nyt tarvitaan vähän valoa. Eli tuolla paikkeilla se on kiinni sitten tuommoisessa varressa ja sinne se menee se alkuperäinenkin, mutta vähän huonosti ehkä näkyy nyt videolta varmaan, mutta semmoinen reitti sieltä kulkee tuolta katon sisällä tuonne ylös. Ja tuo on semmoinen, että jos katon kanssa tosiaan on ongelmia ja on vanha E36 Cabrio kyseessä, niin tuo kannattaa sinne kuntoon laittaa. Tuo ei tosiaan varmaan kymppiäkään maksa, tuollainen kela kyseistä köyttä, niin ei ole kyllä paha kustannus siitä, että saa tuon kuntoon. Mutta täräytähän kommenttia tuonne alle, että ootko käyttänyt samaa menetelmää ja onko toiminut sulla hyvin. Mulla on toiminut aika monta kesää jo hyvin näin. Ei ole tuolle tarvetta ollut mitään muuta tehdä, mutta että toki muuta sanomista tuossa katossa toki on. Iän myötä sitä tulee, että varmaan jossain kohtaa, jos tämä auto on mulla vielä pitkään, niin vaihdan tuohon kokonaan uuden katon. Tai en sitä mekanismia ehkä, mutta siis nuo kankaat ja muut tuohon. Mutta minäkin itse, jos katsoit videon, ilmeisesti katsoit, kun tätä nyt tällä hetkellä siellä seuraat, niin pistähän kanavaa tilaukseen, jos et vielä ole niin tehnyt, ja peukkua videolle ja kommenttia ja näin, niin palaillaan sitten seuraavassa taas. Moro!